Mä opiskelin Göteborgissa 3 vuotta arkkitehdiksi ja nyt loput Suomessa. Ja siinä vaiheessa, kun mä muutin Suomeen, niin mä jotenkin havahduin siihen, että kuinka kallista ja vaikea täältä löytää asuntoa. Ja kaikki oikeastaan lähti siitä, että oli kova tarve saada joku asumismuoto. Ja sitten oikeastaan siitä keksi ratkaisu, että se täytyy tehdä itse se talo ja pyrkii tekemään niin kuin skaalaamaan kaiken pienemmäksi, jotta saa hintaa alas. Ja toisaalta se, että myöskään elinkustannukset siinä niin kuin ei olisi niin korkeat ja ei tarvitse ottaa niin paljon lainaa, että elämästä ei tule niin kuin pelkkää asuntolainan niin maksamista. CNC-osien käyttäminen, niin se nopeuttaa tosi paljon. Esimerkiksi mä rakensin noin portaat 4,5 tunnissa. Tavallaan, että jos sulla olisi valmiit tosi, niin sulla voisi olla niin kuin rakennuksen raamit ja ulkoistaisi ihmiselle sen koko kokoamisen. Että siitä tehtäisiin niin simppeli ja sulla olisi täydelliset ohjeet ja sitten sä vaan kokoat sen. Ja tämä tapahtuisi jossain vaikka viikossa, kun sulla on talo pystyssä. Voisi olla esimerkiksi sellainen vaan palvelu, että kun sä ostat talon, niin sen jälkeen sä saat siihen 2 vuoden updateit. Sä voit ostaa sinne lisäosia. Aina kun sun elämä muuttuu, niin sä ostat tarpeen mukaan päivität sun talos.